Purkutyö. Purkutyössä käytetään purkurautaa ja tarvittaessa vasaraa. Purkutyö aloitetaan päällimmäisestä paneelirivistä. Paneelit väännetään purkuraudalla reunasta ulospäin. Lopun voi taitella käsin. Usein on mahdotonta säilyttää höyrysulku ehjänä, joten järkevintä onkin irroittaa myös alumiinipaperi todetakseen rungon ja eristeiden kunnon. Jos paneelit haluaa purkaa ehjänä irroituksessa, täytyy käyttää erityistä varovaisuutta. Tässä näemme selvästi höyrysulun huonon kunnon. Alumiinipaperin saumoja ei ole teipattu ja se on repeillyt. Tuuletusrimat on asennettu väärin. Ilma ei pääse kiertämään paneelien takana vaakaan asennettujen rimojen vuoksi. Paneelien tuhoaminen on helpointa ja halvinta polttamalla.